Huomenta Suomessa vieraana Kääriä. Tervetuloa. Kiitos paljon. Jere Pöyhönen. Kiitos. Lähdetään käymään näitä tärkeitä asioita läpi. Mennään heti kärkeen tuohon finaaliesitykseen, koska siinähän kävi niin, että sä menisit juosta päin vaijeria. Mitä siinä tapahtui? No siinähän just kävi se mitä te näitte, että siinä oli pikku ylläri jätetty meikäläiselle ja sitä ei kenenkään piikkiin voi laittaa, että aina sattuu ja tapahtuu asioita ja tuolla reeneissä, kun reenattiin niin kuin Liverpoolin päädyssä, niin sitä ei koskaan tapahtunut meidän reeneissä. Toi finaalissa sitten se vaijeri odotti siellä ja se oli Suomen päässä käynyt pari kertaa, niin jotenkin vaistomaisesti sitten tajusin, että siinä se nyt taas möllöttää ihan siinä niin kuin. En tiedä kuinka lähellä sitä oli, että tajusin sen, mutta sain väistettyä onneksi. Jos sä olisit törmännyt siihen, niin mitä, se näytti ihan vaaralliselta. No en tiedä, sitten se olisi todennäköisesti tyrmännyt mut sit siihen, mutta sitten on taas jatkettu matka ja siitä oltaisiin saatu taas hauska tarina. Siitä olisi tullut hyvät otsikot. Sä tunnet Loreenin hyvin ja nyt kun on seurannut tätä suomalaista, varsinkin somekeskustelua, niin suomalaisethan melkein vihaa Loreenia. Eihän se hänen vikansa tietenkään ne säännöt, ne on mitkä on, mutta mitä sä ajattelet tästä? Mun mielestä ehkä tuossa niinku pitäisi ensinnäkin niinku, silleen ennen kuin lähdetään huutelemaan, niin miettiä sitä, niinku, että eihän se nyt herranjestas Loreenin syy ole se asia. Että kyllä se teki sen, mitä kaikki muutkin teki. Se esiintyi ja antoi haastatteluja ja eli sitä maailmaa siinä, missä mekin ja voitti sen. Hän on mahtava persoona, tuntuu pahalta että hänen puolesta, että jengi niin kuin haukkuu häntä, koska niin kuin itse olen päässyt juttelemaan ja näkemään millainen persoona hän on, niin hän on ihminen, missä muutkin ja ihan mahtava ihminen. Tässähän tosi liikkuu tämmöisiä salaliittoteorioita, että se voitto olisi pedattu hänelle sen takia, että Abban 50-vuotisjuhlat on ensi vuonna ja pitää saada Ruotsiin kisat ja muuta. Yksi tätä teoriaa tukeva juttu, että hänellä oli jätetty tämä mikrofoni valmiiksi sitä varten, että kun hän voittaa, niin hän voi sitten suoraan vetää tämän oman biisinsä uudelleen. Niin, mitä ajattelet näistä salaliittoteorioista? Uskotko johonkin niistä kuitenkin? Toi on vähän semmoinen juttu, että kun ei ole todisteita eikä muutakaan, niin mä oon tajunnut sen sellä lailla, että mä menin tekemään mun parhaani ja mä sain tehtyä sen, mitä tein ja tulos on se, mikä on. Että mä jälkikäteen, mä en kattele taaksepäin, että mä oon käsitellyt sen tappioni. Ja jos muut haluaa siitä vääntää salaliittoa ja muuta, niin mikä siinä myllyä sitten vaan koneeseen ja eikä siinä, mutta en itse ajattele suoranaisesti tollaisia juttuja, eikä oikein ollut aikaakaan miettiä, että nyt on vaan koittanut miettiä, että miten pääkopan saa niinku tässä näin selkeäksi, että mä alkaisin miettiä vielä salaliittoteorioita, niin mä olisin aivan sekaisin tuolla, että mutta jos tommonen sitten on ollut, niin sitten se on ollut, mutta en lähde sanoa tohon mitään. Muuttaisit sä sääntöjä? No joo, siis se, että nyt omalle kohdalle kolahti nyt se juttu, niin sehän jopa kuulostaa vähän säälittävältä, että mä oon nyt, että kyllä lähtisin muuttamaan, mutta kyllä mä oon sitä mieltä, että jos miettii UMK:ta, niin mä tykkään tosi paljon siitä systeemistä, että ei anneta niin kuin yksittäisten ihmisten niin kuin jonkun pienen ryhmän päättää asioita, vaan niin kuin annetaan sen ison massan päättää siitä, että kuka on, koska lopulta se kertoo. Että kyllä mulle enemmän kertoo, että jos 100 ihmistä sanoo 90 ihmistä, että toi on hyvä juttu, versus 5 ihmistä siellä päättää jotain asioita, niin kyllä mä luotan ennemmin siihen niin kuin isompaan kuvaan. Ja toivotaan, että tästä opittiin jotain ja toivotaan, että tämä asia herättää jotain hyvää. Niin, no tähän liittyen itse asiassa, niin sä taidat olla Ruotsissa Spotify-kuuntelun ykkösenä. Ruotsissa. Loren on kakkosena. Niin. No sehän on ihan mahtava homma, että siellä Ruotsissa. No revanssi. No, mä veikkaan, että revanssi mennään ottaa Lorenin kahvikupposten äärellä sitten ja jauhellaan syvällisiä, että jätetään nämä Euroviisu-asiat hänen kanssaan taakse ja ollaan jatkossa ystäviä ja näin poispäin. Mutta totta kai hyvä tuntuu olla siellä Ruotsissa, koska se ei ehkä ihan helpoin päästä siellä suomalaisella musiikilla ykköseksi ja näin, mutta ei se ole mun mielestä myöskään mitään pois Loreenilta, niin kuin se asia, että siinä nyt on vaan tämmönen homma ja tämmönen jengi tykkää siellä kuunnella, niin siinähän antaa mennä. Sä mun mielestä sanoit jossain, että sä oot huono häviäjä, mutta nyt kun mä kuuntelen sua, niin sähän oot nimenomaan hyvä häviäjä. Sun pitää muuttaa sun lausuntoa tästä eteenpäin. Se varmaan täytyy tehdä. Ehkä semmoisen, niin jos tullaan huonoon häviämiseen, niin mä oon ollut itse semmoinen, niin kuin muistan lätkäajoilta ja muutenkin, niin siellä mailat sai kyytiä ja sillä lailla, että
koskaan mä en kyllä niin kuin, vaikka mä hävisin, niin en lähtenyt mollaamaan ketään. Että kyllä se katsottiin sitten peiliin ja tällä lailla. Ja kyllä tuossa niin joutui hetken miettimään mitä on käynyt ja loput on päätynyt siihen tulokseen, että kaikki meni loput niin kuin piti mennä. Mutta totta kai se on semmoinen juttu, että tonne lähti voittamaan, uhras kaiken, mitä omassa elämässä oli, niin siihen ja varmaan moni muukin teki. Niin. Ja sitten kun meitä oli se yli 30 kilpailijaa, niin yksi vaan voittaa ja nyt se oli Loreen. Sä ystävystyit siellä tämmöisen kuin Bojan kanssa, eikö niin? Onko se Kroatiasta vai mistä? Slovenia. Sloveniasta, anteeksi. Niin minkälaista yhteyttä te ajatte viisujen jälkeen pitää? Tai miten te ylipäänsä ystävystyitte siellä? No meillä oli oikeastaan silleen, että me oltiin siellä Madridin pre-partyssa ekaa kertaa nähtiin ja mehän kommunikoitiin aluksi pelkillä kasvoilla ja eleillä. Me aina kun käveltiin toistemme ohi, niin me ruvettiin vaan molemmat räkänä nauraa ja siinä tunsi heti jotenkin, että tässä on jotain, että tässä on jotain niin meidän välillä. Ja siitä alettiin vaan jauhaa ja läppä alkoi lentää ja löydettiin niin kuin semmoinen yhteishenki siitä. Vähän niin kuin löydät uusia ystäviä sillä tavalla ja hommat toimii ja ei mitään. Sen jälkeen alettiin jauhaa niin kuin myös, kun ei oltu missään niin sanotusti samassa tilassa. Että minä olin Suomessa, hän oli Sloveniassa ja sitten jauhettiin ja lailtiin viestiä ja hengailtiin jonkun verran kyllä ja tuli vietettyä aikaa ja tullaan näkemään jatkoskin aivan varmasti, että heilläkin on tulossa kiireinen kesä ja keikkoja tällä lailla, niin koetaan saada joku aikaväli, että hän tulisi käymään täällä tai mä menen hänen luokse sinne. Okei. Sä jatkat tämän jälkeen, Huomenta Suomen jälkeen livessä, MTV-uutisissa livessä. Siellä puhutaan sun tulevaisuudesta. Mä kysyn kuitenkin tulevaisuudesta sen verran, että oot sä menossa Tampereelle laulamaan lätkäkisoihin, MM-kisoihin? Onko käynyt kutsu? Kutsu on käynyt moneen otteeseenkin, mutta nyt joutuu laittamaan niin sanotusti tämmöisen henkisen hyvinvoinnin edelle. Vaikka toi asia on todella hieno ja on otettu, että mut on pyydetty ja olin jo lähdössä, mutta jouduin perumaan, koska nyt jos tuhoaa itsensä, niin ei musta ole enää kenellekään antaa yhtään mitään. Et nyt täytyy käyttää järkeä tässä hommassa, että kaikkea ei voi lähteä, että joutuu sanoa tommosiin hienoihin asioihin tällä hetkellä ei. Okei, onko se siis on vaan niin kuluttavaa kerta kaikkiaan tämä kaikki hullunmylly, mitä tässä pyörii ympärillä? No se, että ennen kisojakin niin yhdellä vapaapäivällä painat menemään, niin kyllä siinä alkaa kroppa sanoa itteensä irti, ja on tajunnut sen, että kaikkeen ei voi sanoa joo ja kaikkea ei voi ottaa ja nyt täytyy vaan itsekkäästi mennä eteenpäin ja ajatella omaa parasta, että aikaisemmin on halunnut antaa kaikille jotakin ja nyt on päättänyt, että en anna enää, että tulkaa keikoille katsomaan sitä meininkiä tai niin kuin liittyy se asia loppupeleissä mihin tahansa, kuvionottoon tai muuhun, että kaikkea mä en pysty tällä hetkellä lähtemään ja välillä pitää vähän piilossa pysyä, että kestää tämän kaiken. Hyvä. Me jatketaan hetken kuluttua, otetaan Jere muutama yleisöltä tullut kysymys. Yes. Huomenta Suomessa vieraana kääriä Jere Pöyhönen. Huomenta kertaalleen vielä uudelleen. Otetaan yleisöltä tulleita kysymyksiä. Me kysyttiin siis etukäteen, pyydettiin heitä lähettämään. Ja tässä on yksi kysymys, joka on tullut kutosluokkalaisilta, siis musiikkiluokkalaisilta, jotka on kutosluokkalaisia. Ja tämä on heidän tavallaan yhteinen kysymys, että mitä ajattelit laulaessa, siis silloin kun sä lauloit viisuvetoa siellä finaalissa? Hyvä kyssäri. Voiko pääsis vielä backiin siihen hetkeen? Siinä lopulta vaan koittaa nauttia ja ottaa siitä hetkestä kaiken irti. Et kyllä se isoin sana on, että meikä nautti. Et ei siinä hirveästi niin kuin kerkeä ajatella myöskään, niin kuin, että millainen sää huomenna on, vaan siinä keskittyy siihen tekemiseen olennaiseen. Siinä on tosi keskittynyt fiilis ja sit mahdollisimman rennosti vielä totta kai, niin sitä kautta saadaan se nautinto sieltä, että päällimmäisin nautin pelkästään siitä ja annoin palaa ja tuntui hyvältä kuulla ihmisten huutava chatsaata ja tansseja ja muita tällaisia, kun näki siellä, niin hyvältä tuntui. Mutta siis tässä on, jos mä ajattelen sun ura, sä oot toki ollut laulaja ennen tätäkin, selvä juttu, mutta tämä on
ikään kuin moninkertaistanut sen uskomattomiin sfääreihin, yleisömäärät, kaikki ne lavat ja muut, missä esiinnytään ja kiinnostuksia ja näin poispäin. Jännittikö sua se yhtään? Sanotaanko näin, että kun siellä teki tota asiaa ja sait esiintyä yleisölle, niin siihen tottu. Ja se ei enää sillä tavalla jännittää. Tai ainahan se jännittää, että sitä ei voi kieltää, mutta semmoinen pakonomainen jännitys, sitä ei enää tuu. Että se on enemmänkin semmoinen hyvää jännitystä ja semmoinen, tiedätkö, pikkupoikka karkkikauppaa, että nyt päästään sinne. Että se on enemmänkin semmoista intoilua, se homma. Ei pelkää mokaavansa siis toisin sanoen. Kun mä en oikein niinku pelkään mitään. Tai niinku tossa varsinkin, niin mä olin sitä mieltä, että tapahtuu mitä tapahtuu, niin sit mennään eteenpäin. Et mun mielestä tämmöisissä artistihommissa ja kaikissa niin pitää tapahtua kämmähdyksiä, jotta sä osaat sit, jos semmoinen tapahtuu, niin sä osaat käsitellä sen tosi nopeasti. Toskin se naruhomma, sun pitää tosi nopeasti niinku poissulkea se, että se tapahtuu. Ja sit taas se homma jatkuu. Tuossa showssa, mikä meillä oli, nyt oli paljon muuttujia. Siinä oli todella paljon muuttujia, mitä kävi reeneissäkin. Mutta mä aloin ajattelemaan silloin vaan, että tää on live ja se kuuluu tähän asiaan. Et josta kun mä potkasen nuo laudat, ne ei meekään pois siitä, niin sit vähän runnellaan jotenkin niitä lisää, että saadaan ne niinku ulos siitä. Että kaikki on mahdollista, mitä niinku tapahtuu ja se on live. Sä sanoit, mä sanoinkin sulle aikaisemmin, että mun mielestä sä oot hyvä häviäjä, etkä huono, vaikka omasta mielestäsi olet huono, mutta miten sä käsittelet pettymyksiä? Tää on kun sanoitkin, että on pettymys, niin nythän sä sanoit, että sä oot yli jo ja meet eteenpäin, niin miten sä sen teet? No mä oon esimerkiksi semmoinen nopeasti silleen, että jos hävii jotain tai tällä lailla ja sit tulee lohdutuksia, niin mä vaan kimpaannun siitä entistä enemmän. Että mä tarvin ehkä oman spacein sille tilalle, että mä saan hetken olla vaan omissa oloissa ja ehkä niinku miettiä sitä asiaa hetken. Että mä pystyn käsittelemään tollaiset asiat tosi nopeasti. Mä en ole pitkävihainen tai semmoinen asia, että mä miettisin, että voi kun olisi nyt käynyt näin. En mä jaksa enää edes miettiä sitä asiaa, koska se tapahtui jo ja mä en pysty enää niin kuin vaikuttamaan siihen asiaan. Et jälkikäteen on turha toisaalta miettiä, että mitä olisi pitänyt tehdä toisin. Mä en tehnyt toisin. Mä tein just niin kuin mä tein ne asiat siellä ja tällä lailla, mutta pettymyksiä pitää tulla ja ne kasvattaa mun mielestä ihmistä ja pitää myös olla armollinen itselle. Ootko harkinnut tässä nyt tämän myötä kansainvälistä uraa? Englanniksi laulaisit ja sillä tavalla? Mä en lähde siihen englannin hommaan, koska se on mun mielestä isoin virhe, mitä useasti tehdään, koska jos sä lyöt jollain jutun läpi, niin herranjestas jatka sitä samaa. Älä lähde muuttaa sun juttua, niin kuin, polje sitä. Et se on mun mielestä sellainen, niin kuin anna kaikille artisteille ja ihmisille, että jos teillä on hyvä juttu käsissä, mikä on kiitosuhteessa, niin älkää lähtekö muuttaa mitään. Polkaskaa vaan lisää niitä hyviä juttuja sinne sekaan, että jos mä ulkomaille lähden, niin mä teen sen suomen kielellä sitten ja rallien englanniksi vedetään sitten ne välispiikit. Mä muistan, kun Jari Tervo sanoi aikoinaan, että kaikki ihmiset, joille tulee menestystä, niin heillä nousee kusi päähän. Sitten kysymys on ainoastaan siitä, että laskeeko se sieltä ajan mittaan pois vai ei. Ja nyt kun mä kuuntelen, sä oot hirveän vaatimaton. Siis jalat maassa, tuntuu, että oot sä tehnyt erityisen päätöksen tästä, että sulle ei käy näin. Oot sä vaan aidosti semmoinen ihminen? Mä en ole tehnyt mitään päätöstä siitä, että nouseeko se kusi hattuun vai ei, vaan mä oon vaan elänyt mun elämää ja mennyt eteenpäin. Ja mä oon tämmönen tyyppi, että mun arvot lopulta on muualla kuin someseuraajissa tai jossain julkisuudessa. Että ne on ihan muualla ne arvot. Ja missä ne on? Onnellisuudessa siinä, että saat tehdä niitä juttuja, mitä sä rakastat ja sun ympärillä on sellaisia ihmisiä, ketä sä rakastat. Et ne on ne jutut mun mielestä. Ei millään mun lopulta ole mitään merkitystä ja totta kai terveys ja tommoset asiat. Et se, että ihmiset ajattelee nyt, että nyt tää asia on tuonut mulle jotenkin sellaista lisäboostia siihen, että nyt mä oon tämmönen tyyppi, niin voi sanoa, että ei oo. Jopa vähän päinvastoin. Se on välillä jopa vähän vaikea ottaa sitä kaikkea hyvää vastaan, koska on vähän semmoinen, mun mielestä nöyrä pitää olla, mutta ei ikinä nöyristellä. Se on aina ollut ehkä mun semmoinen tietty asenne elämässä ja koska jos sä alat keulia tuolla, niin se pieni maailma, sana levii.
Sä voit heittää hyvästit sitten ja keksi uusia hommia. Se on se sanonta, että silloin kun menestyt, niin paina leuka rintaan, ja silloin kun tulee epäonnistumisia, niin nosta leuka ylös. Kyllä, ja näinhän se on. Ja mun mielestä kaikki me ollaan ihmiset erilaisia. Ja jos tapahtuu sitä, että vähän nousisikin jollain kusihattuun, niin se ei ole mun mielestä niin kuin vielä sellainen, niin kuin täysin sellainen virhe, että sitä ei voi antaa anteeksi, koska se on inhimillistä. Ihmiselle tapahtuu sitä. Mun mielestä mahdollisuuksia pitää antaa ihmisille, mutta nimenomaan se hyvin sanoi, että laskeeko se kusi sieltä. Ja mun mielestä monella ihmisellä se on laskenut sieltä, mikä on hieno juttu. Mä otan yhden kysymyksen vielä, mikä tuli yleisöstä. Tämmöinen, että mikä on nolointa, mitä olet elämässäsi tehnyt? Voi, sepä se. Mikä on nolointa? Hirveästi, kun on just semmoinen ihminen, kun tapahtuu asioita, niin mä vaan nauran niille, että missä menee sen nolouden raja. Mulla oikeastaan sitä rajaa ei ole tällä lailla, mutta Ehkä kerran kävi semmoinen hassu juttu, että paljon vuosia takaperin yhdessä suhteessa piti laittaa ex-kumppanille viesti, että tämä oli tässä näin, mutta se meni mun mummille. Niin mä muistan, että silloin hävetti ja silloin oli pieni morkki siitä asiasta, mutta en mä muuten jaksa oikein miettiä, että mikä on nolo ja mikä ei. Tuliko sieltä mummolta mitään vastausta takaisin? Se laittoi, että mikä oli tässä. En muista, mitä sen jälkeen vastasin, mutta meillä on mummikaan kaikki hyvin. Hei, sitten vielä tämmönen, että miten tuo vihreä väri valikoitu väriksi, että sehän voisi olla mikä tahansa muukin väri? No mulla oli aluksi keltainen, oli ennen kuin UMK:hon tultiin ja rokattiin sitä, mutta Rasmus oli tehnyt sen, niin me ei haluttu sitten tehdä sitä, ettei tuoda samaa juttua tai väriä uudestaan. Ja porukalla, tai mä heitin, että mä haluan jotain räikeetä, mä haluan jotain niin kuin vastaavaa, mikä herättää huomioon niin kuin tietoisesti. Ja väri ei ollut mun idea, että se tuli, kiitos tästä niin kuin Ylen puvustamolle, he suunnitteli hienot asut mulle ja heille tästä kiitos, en minä näitä suunnitellut. Mä olin mukana antamassa joo tai ei vastaukseen ja näihin mä vastasin joo ja he teki todella hyvää työtä. Jees, aiot varmaankin pitää tämän vihreän värin sitten jatkossakin päällä vai No kyllä tää nyt tulee olemaan tässä jonkin aikaa ja katsotaan mitä temppuja keksitään sitten jossain vaiheessa seuraavaksi, että nyt mun mielestä ollaan löydetty uusi kiva juttu tähän kärtsärihommaan ja mikä selvästi nimenomaan toimii, niin miksi lähtää vaihtamaan, että näköjään. Mennään tällä nyt jonkin aikaa. Hei, sä jatkat tuolla MTV Uutiset Livessä. Kiitos vierailusta. Vedetäänkö kerran tähän se kertosäässä ne sanat, miten se nyt menikään? Pidän kaksin käsin juomista. Cha, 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 cha. Aika lailla siitä. Kiitoksia. Pitää opettaa sua vähän vielä, mutta ihan hyvin se menee. Ensi kerralla paremmin, hyvä. Kiitos. Kiitos.